No mutta erittäin hyvää päivää arvon YouTube-katselija. Ja mikä parasta, tervetuloa uuden videon pariin. Pyörä pakattu, makupussi, hammokki, tarppi. No en mä muista miten ne meni, mutta siellä on kaikki varmaan. Vettäkin mä meinasin ottaa sakeli monta litraa, mutta kello on 8:30 illalla. Mä oon syönyt just. En mä tarvitse oikeastaan kuin aamupuuroon pikkasen vettä ja aamukahviin tietysti. Tuossa matkalla ei niin kova jano tuu. Ja sitten tietysti muutama ölppönen ja leikkeleet. Ai että. Pyyhe ja uikkarit. Koska siinä on semmonen ihan pieni lampi. Mä ajattelin pulahtaa sinne. Eiköhän lähdetä reissuun. Tervetuloa mukaan. Joo, se ei ole tosiaan pitkän matkan päästä kotoa ja sen takia mä vähän pelkäänkin, että ei näy kauheasti mitään elukoja. Olisi kiva vähän seurata luontoelämää. Te eläimet heräilee tässä illalla. Peurat ja muut veijarit. Mut katsotaan mitä luonto tuo tullessa. Parasta on ehkä se, että se on aika syrjäisen mesta ja siellä on varmaan aika hiljasta. Ainakin mä toivon näin. Näin iltaa vasten kun lähtee ajelemaan, niin päästään tuohon sillan päälle. Niin aina toivois, että ai että oispa siellä majapaikassakin ilta-aurinko ja lämmittäisi kivasti siihen. Ai vitsi, se olisi nätti. Ehkä tekisi jopa mieli pikkasen muuttaa jopa suunnitelmaa tälleen lennosta. Mä haluaisin mennä johonkin tosi korkealle kalliolle ja nähdä. Aurinko nyt ei ole varmaan ihan kauhean kauan enää. 21.56 laskee aurinko. Ois kyllä hienoa. Tässä olisi niinku käytännössä tunti aikaa. Ehkä se meni siihen. Mä elän, pelaan ja lausun. Ja tiidakka dudakada. Jana. Piijakka puujakkuta. Duda. Ai että. Ajatteleko tämmönen reissuäijä? Ajelis vaan pyörää pitkin maailmaa. Sendailis. Full sendi. Full sendit! Come on! Yeah. Porallatus kuuluu, mutta eihän se on vähän joka paikassa. Täällä sitä niinku ihminen lepää ja rentoutuu. Kaikki muu on paskapuhet. On tää vaan nätti. Kattokaa vähän tonne niinku peltojen keskellä. Onhan toi nättiä. Kyllä jokaisen ihmisen mun mielestä tarvitsisi lähteä joskus tämmöiseen seikkailuun. Kyllä se sit aina niinku se palkitsee sit kun pääsee niinku tänne. Sitten kun pääsee siihen niinku pääsee sen reissun päälle niin sanotusti. Niin sit se alkaa niinku palkitsemaan. Sit se alkaa niinku voitelemaan niin sanotusti. Mä en edes avannut tai koe pakannut. Tai siis koe levittänyt tätä mun leiriä lainkaan. Hyvällä todennäköisyydellä, jos mä en ole edelliskerran jälkeen hoitanut asioini hyvin, niin täällähän voi olla mitä vaan näissä laukuissa. Tää on tämmönen ihan pieni laavu. Noissa säkeissä on varmaan puita. Tulipaikka.
Mitä sanotte? Tää on huikee. Tää on huikee. Se on vaan nyt yksi semmonen homma. Ihan yksi pieni juttu. Mä en nimittäin ottanut tuohon riippumattoon niitä puuhalaja. Tai sitä, mikä tulee niinku puu ympärille. Tämähän meni hienosti. Tää meni hienosti. Mihin vittu mä ne jätin mukaan? Ei tää todellista. Kyllä siellä varmaan on kaikki tarvittava. En mä muista miten ne meni, mutta siellä on kaikki varmaa. En mä muista miten ne meni, mutta siellä on kaikki varmaa. Kyllä tässäkin varmaan sit voi varmaan nukkua. No. Nyt pakataan sit vaan riippari takaisin ja ruvetaan tekemään tuli, koska tästä mulla eri nyt sit on oellua. Aamulla mä käyn kyllä keräämässä mustikoja. Mustikoja tuohon tölkin pohjalle. Heitän puurot. Neljä 33 ja nämä perkeleet kuulosti semmoiselta, kun just tuolta. Vittu mä säikähdin. Mä luulin, että joku on saanut vittu maastopyörää tonne vittu jorpakkoon. Vittu mä säikähdin. 545. Jumalauta, että väsyttää. Kuulosti jumalauta aivan maastopyöräilijältä. Joka olisi niinku... Mä tuon makupussissa kuvitteli itekseen, kun sä et tietty näe mitään, niin mä kuvittelin, että joku tuli tuolta niinku läskipyörän kanssa. Veti suoraan tonne. Se kuulosti aivan semmoiselta läskipyörän losottamiselta. Ui. Ai vitsi, täällä metsässä on vaan niinku... Täällä on vaan niinku hyviä tuoksui. On hyviä juttuja. Sen kanssa vähän pyöritellään. Täällä metsässä tuntuu niinku, että jotenkin kaikki korostuu. Äsken mun ei tehnyt yhtään mieli mennä uimaan, mutta nyt kun toi aurinko tuolta nousi, niin mä ajattelin, että no mitä jos sittenkin pikkusen? Ai. Anna tulla.
Täällä saa todella tarkasti. Maistetaan. Siis mä voisin viedä tää jopa kotiin. Todella hyvä lusikko. Vatsa on täynnä ja rauhallisesti. Tää on todella hiljasta. No niin, nyt on leiri sit pakattu ja hypätty takas pyöräselkään. Ei ole pitkä matka. Otetaan nokka kohti kotijärveä ja käydään nopeat aamuuinnit. Muistikortti jostain syystä sanoo vähän erroria, että katsotaan kuinka paljon mä kerkeen tästä vielä filmaamaan, mutta hyvä reissu. Vaikka ei ne yöt niin nautinnollisia olekaan, mutta siinä ehkä muutama hyttynen kerkes väijyy meikäläistä, mutta noi aamut on kyllä semmosia, että ei oo järkeä, ei oo järkeä. Eiköhän tää video ollut tässä. Ei muuta kuin nähdään ensi videossa. Moro!